Morjes! Perjantaina on vihdoin emmakaala. Mulla on ollut puhelimen kalenterissa semmonen eka oli 18 päivää emmakaalaa. Sitten mä oh, enää 11 päivää emmakaalaa ja nyt on enää ihan muutama päivä. Vieläkään tähän asti ei ole itse asiassa ihan hirveästi jännittänyt, mutta nyt alkaa olemaan semmonen hyvä nousukaari tuota kauhuu ja jännitystä ja tietysti semmoista innostuksen kutinaa. Perjantaina 27. päivä siis kello 20.05. Maikkarilla. Nähdään!